vedät sä tohon junkkasettiinkin? Alusta asti aina haukutu paskaa. Oli mutsi, joka kysyi aina mitä mä jaksan. En tiedä itekään, et mitä mä jaksan. Tein päätöksiä, nyt mä niistä hintani maksan. Vittu se on raskas, kuunnella huutelua joka ikinen päivä. Sulla on paska flow, miksi julkaiset näitä? Vittu sä oot paska äijä. Mut äijä mä en luovuta ikinä. 6 vuotta takan tuun 6 siihen lisäämään. Tee mitä haluu, vaikka tuu siitä pitämään. Mä en luovuta ikinä. Mä en luovuta ikinä. Kävellen pakki, fiilissä kun känkään, biks täks täks. Kun mä hyppään täkki, kun sä tiedät, et se on mä. Kun ei tiedä mistä puhun, ne on ihan sille kun meitsi on mikis mä kun kalavedessä. Ja mä antaisin olla ihmistä edessä. Sille 16 se on hänessä. Olin 16 rap game edellä kävi. Easy law, väli jees mitä meistä. Mä sun kalatee ja milloin vanikää. Koiras sanottuna mulle taas mä teen. Meillä on kutuimaa vaista toppees. Ja vähän näyttää, ajettaa sun päät. Mulla on alupää, ja vitu jääs. Singit tulee beatin päälle ja ne alkaa dance. Ja me lähe vitu neet. Mitä ikävä sano kalella. Ei tätä ees pitäis ees tallentaa. Enkä tuuma täällä ikin tallettaa. En mä tiedä jäävä vitu katellaa. Enkä mä ikinä depo, enkä mä ikinä seko. Enkä mä ikinä lesa, enkä mä ikinä man. Oon mä ehkä vähän man. Pelas naristi go man. CS vitu go man. Ja mä ees enää oo täällä. PS vitu 2, kammottavaksi. Ota tuo taksi, ota tuon lasku. Mitä laitat tasku, massin laitat tasku. Mitä väliä